Sisäministeriön selvityksen mukaan väkivaltarikosten määrä kasvoi Suomessa 11% vuodesta 2021 vuoteen 2022. Oletko pelännyt väkivaltarikoksen uhriksi joutumista Helsingissä? En kyllä varsinaisesti. En Helsingissä. No ehkä joskus joo. Missä ja millaisissa tilanteissa? Sellaisissa tilanteissa, jos on tulossa yksin tosi myöhään kotiin ja kaduilla ei ole ketään. Mikä luo sitä turvallisuuden tunnetta Helsingissä? Paljon ihmisiä, semmoinen mukava kaupunkimainen välitön tunnelma ja sitten mä oon keski-ikäinen valkoinen mies, niin mä olen etuoikeutetussa asemassa siinä mielessä, että ei välttämättä kuumota kaikki paikat niin paljon. No, yhteisö. Kaduilla kun kulkee, niin on paljon muutakin porukkaa useimmiten, varsinkin näillä kulmilla, joissa itse liikun. Mistä uskot väkivallan kumpuavan? En osaa sanoa. Jengi turhautuu, tai sitten ne on piripäissään, tai sitten ne on jurrissa, tai kerta kaikki ovat tyhmiä. Miten turvallisuutta voisi sun mielestä lisätä? No kyllä se sosiaalityö on varmaan siinä jossain määrin se ensisijainen asia. Varmaan ihan koulusta, kodista ja koulusta alkaen. Ehkä semmoinen tietynlainen poliisin läsnäolo, semmoinen hyvän tuulinen. Katuvalot saleja vaikuttaa aika hyvin, ei ole pimeitä paikkoja. Se, että kaikki puistot ja viheralueet on hyvin valaistu, varmasti vaikuttaa, koska Suomi on pimeä maa.